Hyvää huomenta. Ihan tämmösen leikittely depoon laittoin. Parikymppiä ja 40 sentin panoksella tässä aamutuimaan ja sieltähän luikahti. Kyllä, kyllä. Toki 40 sentin betsillä, mutta mun mielestä paljon se tuli 601 euroa. Niin on se nyt ihan ok 40 sentin panoksella kuitenkin. Ei paljon balansseja enää ollut. Pelasin tuossa 60 sentin ja 80 sentin betsilläkin, mutta sitten kun oli enää muutamia euroja, niin ajattelinpa, että tiputtelen vähän panosta. Joo, tämmöset aamupelit. Sittenpäs hommat jatkuvat täältä ihan normaaleista ja tutuista systeemeistä. Mut joo, oli kyllä mukava semmonen pienen pieni aamun avaus, niin sanotusti. Parikymppiä laitoin. Aloittelin 60 sentillä. Balanssi kävi jo jossain 450 taisi olla ja 80 senttiin nostin ja. Mut sitten kun alkoi näyttämään, että nyt se on niin kuin hurumykkä ja tämä pienen pieni mikro 20 kokeilu, niin tiputtelin 40 senttiin. Ja ei sitä tainnut olla, kun paljonkohan oli. Jotain päälle 4 euroa taisi olla saldoa. Niin sieltä ystävämme, tuttavamme, pöntön vartija kilautti pinkit tuplana. Ilman garkaa. Elikkä sehän taisi olla muutos tuhoaminen kombolla. Tällä viisiin. Tokihan ton nyt olisi voinut ottaa euron panoksellakin 1500 euroa, mutta ei valiteta. 20-600, niin on se nyt parempi kuin ei mitään. Joo vain. Tästä onkin mukava lähteä tuonne päivän askare paskareille ja sen jälkeen sitten viikonlopun viettoon. Ne on taas näköjään, mutta hei! Mut kattokaa, ei voi olla totta, tilanne on kattokaa. Olin sanomassa sitä, että nyt sillä erotuksella, siis joo. Sillä erotuksella, että nyt on jo heti aamusta lähtien, perjantai-aamuna pelit jo tämmöisellä tuulella. Ei tarvitse iltaan odottaa. Hui, mitähän ne on sitten illalla ja yöllä? Oi, X6-osia on siellä ja vaikka ja mitä. Nyt tästä 4 000 maksimivoitto. Ei! Voi. Radiation. Tee jotakin hyvää herkkua sinne nyt. Onks? Ei. Eihän se tämmöisillä systeemillä minnekään. Ei. Täällä taas purkkaa jauhetaan leukaluut lonksaa. No, pelimerkkejä vähän lisää. Joo, tää oli aika nyt kehnohko. Onhan tää nyt paremmin kuin ei mitään. Suunta on vain ylöspäin, kohti iloista kiloista. Kyllä. Anteeksi, ei kai tämä käy korviin. Onhan mulla muuten nauhoitus päällä. On. Nyt on jo heti aamusta. Heti aamusta on näin kauheassa liekeissä pelit.
mitä ne on sitten illalla ja yöllä. Ui, ui. Mikäpä on seuraava peli? Mitä nuo? Tiputtelepa tähän nyt. Hyvä. 26. Tää ei johda minnekään. Ei sitten, ei minnekään. 40 ja bujaa hyyty siihen. Noin. Tuota. Katsellaanpas, mikä se olisi seuraava game. Tämmönen. Voisiko sanoa, että uusi vai uudehko peli? Noin. Ja parikin tää kiekkaa. Kokeillaan nyt pelata mahdollisimman montaa eri peliä. Mahdollisimman montaa peliä. Kyllä sen taas kerran näki, että mikä peli se aina kärähtelee. Ei siitä vaan niinku pääse yhtään minnekään. Monetkohan tuplapinkit mä oon saanut. Puhumattakaan peruspinkeistä. Tässä noin. Mä aloittelin näitä pelailemaan ehkäpä joskus 2016-2017. Niin. Olisi pitänyt sillä aikoinaan aloittaa. Heti kun tuli ensimmäiset pinkit, tuplapinkit, niin aina laittaa ylös, että no niin, tällä päivämäärällä laitan muistiin tuplapinkit, pinkit. Kyllä niitä on aika paljon tullut. Melko paljon. Kokeillaanpas kuulkaas tämän jälkeen, niin jotakin noita Pragmaticin pelejä. Näin me teemme. Joo. Ja ensimmäisenä on tällainen kuin Big Boss Floats My Boat. Noho, täällä pystyy ostamaan näköjään. Mä emme nyt kyllä ostele. Tehdään noin ja noin. RK. What is RK? Ilmeisesti tuon laivan nimi. Mä oon kyllä pikkusen skeptinen tämän, jos laittaa päälle, että mukaan nyt paremmat chanssit saada se bonaari. Mutta kokeillaan muutama. Kyllä mä väikkän, että toi on kyllä skämmi. Skämmi. Joo, sittenpä otetaan. Ette ikinä arvaa, mihinkä minä puraasin. Jauhan täällä purkkaa nimittäin siihen tahtiin, että en kielle. En, vaan tulee. Ai posken. No. Tässä tapauksessa ei kyllä, ei posken ulkopuolelle voikkaan puraista, ainakaan itse. Siis tonne posken, tiedättekö siihen oikein lihaissaan kohta sisälle. Sivuhampain. Tekipä gutaa. Noin. Parikymmentä ja näin. Ja 500 ainakin. Toivottavasti 5000 on se kotiutus, mutta 500 nyt otan pois. Ei jumalista. Laittakaa, että mä vetän purkan pois.
mitäs täällä? Mitä? Hetkinen, hui. Mitä täällä tapahtuu? Eihän tässä bonaaria tule. What? Okei. Okay. Mikäs hitti sinne nyt tuli oikein? Elikkä se oli onnenpuraisu poskeen, poskilihakseen. Aa, tämmönen. Okei. Okay. Niin, todellakin tämän pelin nimihän on melkein semmonen todella tunnettu suomalainen tupsuttelija Fortune. Pitäis vaan olla 2-2 tuolla perässä. Terveisiä sinne Tampersteriin. Tampersteriin, eikös hän siellä päin asustele. Mutta tämä pelin nimi on Nile Fortune. Ai voi, kyllä otti imakasti tuonne poskiläskeihin. Joo, no sieltä pikkunen kärvähdys. Sittenpä otetaan tarkistuskiekat. Noin. Ja ei kun uuden pelin kimppuun. Seuraavana on Starlight Princess 1000. Tiukka. Kyllä vain. Random multipliers win up to 1000. Joo, tämmönen kun sattuisi tipahtamaan. 15 000 kertaa panos maksimi. Nyt sitten, anna edes tämmönen 100x. Ja mieluiten, että se pohjavoitto on hyvä täällä. Aha! Olenko minä tätä pelannut tässä joku päivä, vai minkä takia tässä on tämmönen? Ilmeisesti olen. En muista kyllä. Näitä tulee pyöriteltyä jonkun verran. Äänet. Mitenköhän kovalla tää nyt? No, pistetään täysille. Toivottavasti ette saa minkäänlaisia kuulovaurioita. Noin. Ja sitten 20. Noin. Siihen nyt. Alat ruveta voittoja. Just näin. No, ja lisää. Noin. Ja nyt tiputtele sitä 1000x-systeemiä. 1000x-pallukka siihen. Ainakin 100x. Nyt 1000x. Ei se ole kuin 3000. 3450. 4445. Ei tipahtanut. Tulee. Kaksi katteria, kiitos. Ty. No niin, tulee. Boom. Ois se aika eeppinen. Veteliston perus. Tämän voiton nyt jonnekin tuonne sanotaan niin sanottu nimeltään Tumbleweed täällä ylhäällä. Niin just tälleen 3 euroon, 4, 5 euroon. Mieluummin vaikka sinne 15 euroon ja sitten tiputtaa sen tämmösen, mikä täällä 6x on, niin se 1000x. Miettikää, kun 1000x tipahtaisi nyt. Boom! No, 14 euroa tuli kumminkin. Ei tullut 15 000. Ei ihan 15 000 kylläkään. Sinne päin. Neljäs katteria tai sitten nyt hyvää Tumblewin ekaa ja sen jälkeen tiputtele 1000x siihen. Kiitos. Laitetaan vielä 30. No niin, nyt tulee 2 katteria. Siitä tietää, kun tämä rintetsa tuolle heilauttaa tuota sauvaa, niin silloin tipahtaa niin kuin aina joku X-määräinen pallukka.
What? Aha! Niinku tämä on tämmönen drops and wins peli. Tässä voi voittaa tota myöskin ihan tälleen näin niinku tämmösiä ylläripylläri. Ylläripylläri voittoja. Joo. Pragmatikin pelit kaikissa taittaa olla tämä. Kyllä. No, sieltä sataan. Joo, kiitoksia vaan. Kiitoksia vaan. Kyllähän mä nyt alkaa ruveta nyt vaikuttamaan taas, että on perjantai ja viikonloppupelit meneillään. Kyllä mulla on semmonen kutka, että nyt sen 1000 XL kulkkas nyt kähtää. Ai ai ai. 15 000 € kotiutus. Thank you. I am not asking a lot. En muistanutkaan noita drops and wins. Drops and wins juttuja. Se on mun mielestä todellakin kaikissa näissä pragmatikin peleissä mahdollisuus saada. Weekly tournament. No, ei tainnut tulla bonaaria, eikä 15K-voittoa, mutta koko ajan balanse vaan kipuaa ylöspäin, ja sehän on pääasia. Eli viikonloppupelit on taas meneillään. Seuraavaksi on sitten vuorossa tällainen peli, kuulkaas, kuin Fire Stampede. Pede. Joo. Noin. Aha. Täällä on tämmösiä jotakin jackpotteja nauhoja. Baju. 4 000 € on ilmeisesti tämä isoin. Ja kyllä vain. Parikymmentä kiekkaa. Noin. Oho. Tuommoinen. Toisaalta tämmösiä pelejä. Mitä? Free spinnit. No niin, no siinä ei pitkään nokka tulisi. Olin sanomassa, että tämmösiä pelejä on toisaalta hyvää pelata, mitä ei ole koskaan tavalla. Niinku en ole tätäkään koskaan pelata. Ei ole tietoa, että mitenkä tää niinku toimii ja näin, niin voi tulla semmosia ylläripylläri-hittejä sitten ihan isompiakin. Tää oli kyllä niin nopea tää bonaari, että en usko, että maksaa yhtään mitään. Mutta kymppi on aina kymppi. No 16 €, kyllä. Mutta oli niin nopea, että ei toi. Toi nyt sitten kyllä todellakaan. Oho! Yleensä maksan noin nopeat. Sitä sanomassa. Mutta onpa silleenkin käynyt, että eräässä nimeltä mainitsemattomassa pelissä, mikä tuossa Kotvanen sitten kärväytti rapian 1500 XL-voiton, mikähän peli se voisi olla, niin onpa käynyt sillä lailla itselleni monet kerrat, että en muista nyt ihan, että ensimmäisen spinnin bonaare, siis niitäkinhän on monta kertaa tullut ensimmäisten spinnien bonaareita, mutta tota, ihan siis tyyliin alle 10 kiekan bonaari, niin pinkit on tullut. Ei tuplana en ole koskaan saanut niin nopeita, mutta tota, pinkit on tullut. Että näin ikkäästi. Sitten, mikäpä olisi seuraava peli, sehän se leviää kohta. Onko tämä vähän niinku Flames, tämä, mikä tää nyt on? Joku härkä vai mikä tää? Joo, aika mielenkiintoinen peli on tämäkin kyllä. Nämä on niitä
bonussymboleita. Pystyhän täällä ostamaankin näköjään noita bonareita. Mut jos jotakin positiivista tässä nyt täytyy hakea, niin ei balanse ainakaan niinku kauheasti laske. No niin, ja sitten ei kun uuden pelin kimppuun. Wii. The Big Dogs, kun tämä nyt sitten on. Volatility on aika kovaa. Joo, The Big Dogs, ilmeisesti. Näin, tässäkin pystyy ostamaan, mutta emme osta, vaan pelaamme ihan näin. Ja toivottavasti tupsahtaa semmonen mukavahko mällykäinen. Eiköhän se on muuten tiuku. 9.21. Joo. Tässä vielä kotvanen voidaan pyöritellä ja mä tajan ton 7 punttia nyt sitten ottaa oikein, sikäli mikäli tässä ei mitään ihan älytöntä mällykäistä iske. Joku peli vielä. Hei, nyt tehdään semmonen peliliike. Näin, ja mennään Reactoons 2 30 painamaan ja sitten päätellään ja lopetellaan tämä sessio. Tänne näin, noin ja katsotaan palautteleeko sen verran, että saadaan 50 kiekkaa pyöräyteltyä. Mutta hyvät pelit oli, kyllä kyllä. Näin ne yllättää joskus aina mukavasti. Toki ei aina. Älkää kuvitelko, että tää on joka päiväistä. Ei todellakaan. Mutta välillä, niin kuin mä sanon, että näihin häviää välillä ja näisen kuuluu ollakin. Näihin pitääkin hävitä ja sitten ne välillä aina makseleekin. Näin ne toimii nämä hommelit. Joskus maksaa älyttömän hyvin, joskus tolleen mukavan pienen, tai nyt pienenkä, kyllähän 6-700 euroa iso raha. Mutta tarkoitan, että joskus näistä voi voittaa kymmeniä tuhansia, satoja tuhansia, jopa miljooniakin. Toki se on aika harvinaista, mutta mahdollista kylläkin. Ja sitten tulee niitä kausia, kun toisin päin. Juu, eipä tässä kuulukaan tämän kummempia. Toivotaan nyt, että tästä vielä joku semmonen kiva pommi tulee. Esimerkiksi semmonen 300x. Sekin riittäisi, mutta 4000x olisi paljon parempi. Mun mielestä tässä pelissä on 4000x maksimi x-määräinen voitto. Ja 300x, niin se olisi silloin tasaraha. Iloinen kiloinen. Tästäkö se lähtee? Ja nyt tiputat silleen, että on vierekkäin ja ne ei konnektaa, niin tämä ruutu tyhjenee. Noni. Ei sitten. En olisi halunnut. Sieltä pinkit vielä. No, Big Win saa. Big Win. Joo. Big Win. Vai lähteekö? Vierekkäin. Hei, ei kun ne konnekta. Voi perhonen. Nämä kun ei olisi konnektannut, niin sillä olisi muuten ollut, että hurlutui hurlun. Kyllähän tää jo aika lähelle punaaria menee, kattokaa. Ja X2, 3 kimpot, ei, trolli, ei tuu punaaria, näen jo nyt. Voi vitja. Big win. Big win tulee, ei mitään muuta.
Tää ei oo ponaariin menossa nimittäin. Ei todella. Jep. Jep, jep, jep. No, videolle vähän lisää mittaa. Sitten tähän vauhtia tähän. Mutta mä en tiesi, miten tässä tulee käymään. Röllihän se! Big win! Big, big win! Mieti, että pitäisikö käydä kuulkaa sittenkin nämä. Tai katsotaan tuosta nuo vielä. No. Siihen uuteen Moon Princess, mikä se oli, se Power of Love. Ai ai ai. Älä connectaa! Hyvä. Nyt tyhjenee ruutu nimittäin, mutta tää on aika alussa. 15 on täällä tolpassa. Katsotaas, nyt pitäis tulla kyllä sitten wildeja ihan... Ei, 61. No. 77. Paina, paina nyt. Come on. Et trollaa nyt. Hyvä. Sinne vaan. On bonaari. Bonaari on. Kyllä. Ei varmasti oo. No. Tää minä äkkiä. Ja nyt painat tänne 135, niin saadaan tämän X2. Ei, tää ei oo kyllä menossa sinne. Tää on peruskarkka. Ei siinä mitään. Oranssia, ei. No, kumminkin. Kyllä tässä nyt huomaa taas, että... It's Friday. Friday, Friday. Olin jo sanomassa, että pitäisikö lähteä siihen uuteen muun peen. Onneksi nyt jatkettiin tässä vielä, niin saatiin 33 euroa lisää fyrkkaa balaan geen. 34. 35. Meneekö 36? Menee. Oh my god. Juu. Sitten tehdään kuule semmonen homma, kuulkaa pas, että... Tää on nimittäin semmonen salainen juttu. Kattokaa. Ei ois pitänyt tulla yhtään voittoa, katsokaa balansseja. Tää meni jinksaamaan tän jutun nytten. Nyt me ei saada sitä maksimivoittoa sieltä uudesta muuppeen pelistä. Ui, Reactus 2, minkä tein. Brr, siitä noin. Noin. Jörbelön betsillä ja näin ja... Totta, noin. Ja mä teen nyt sillä lailla, että... Sikäli mikäli tästä nyt ei mitään ihmeellistä tule... Muuta kuin sieltä tulee muuten trinaari. Päästään nice. Jännittämään, tuleeko bonaari. Niin 750, siihen lopetetaan 700, nostan ja 50 jätän illaksi. Tämmönen on plan. Okei. Okay. Miksikäs nämä nyt pitäisi muuttua? Toi ei ehkä nyt ollut ihan paras. Eihän tää ole bonaari. Ei oo. Incredible. No. Mutta 10 euroa sieltäkin. Nyt jos päästäis tuonne 8:00. Tietenkinhän tässä vois koko päivän vaikka pelata, mutta... On vähän muitakin asioita tässä nyt hoidettavana kuin nämä pimpelipompelit. Niin jatkuu sitten iltasella. En tiedä kehtääkö mä nauhoitella, mutta kuitenkin. Miu. Kuitenkin. Joo, eipä tässä voi valittaa. Ihan mukavat
perjantai-aamun pelit. Vai onko se jo aamupäivää? Kello on 9.30. Niin. Tällä viisiin. Toitanpa. Kuulkaas tämmönen vielä tähän loppuun. Spesiaali. Todella spesiaali. Sweet Bonanza Candyland. Ja Pragmatikin pelejä. Aha. Please enter a nickname. Ja sillä välihän siellä pyörii tietenkin miljardien voitot, kun minä tässä mietin mitkä nicknameja. Mikä? Noin. No ei ihan miljardit onneksi pyöri nyt. Mitenkäs tää nyt toimii? Missä tässä on ne? Joo, tosta. Noin, 15 ja tuosta pistetään vielä noin ja keretäänkö? Ei keretty. 750. Hei! Tämmönen 17 euron ihan megalomaaninen pyöräytys tähän peliin ja sen jälkeen pistetään pillit pussiin. 700 kotiutusta ja 50 sitten illaksi. Toivottelen kaikille äärettömän mukavaa viikonloppua. Suuria voittoja, ottakaa tekin, vielä isompia kuin minä. Ja eikä jaksa mennä. Älä... Voi perhonen. Ja kaikkea kivaa, mukavaa, hauskaa jokaiselle teille ja mahtavia voittoja todellakin, niin palataanpa ensi viikolla asian uudelleen. Morjentes.